Jos mä käytin kiharrinta, mä käytin aina ennen sitä isointa lämpötilaa, minkä siinä kiharrimessa on, joka oli ehkä joku 230 tai 240 astetta. Kunnes mä näin, että yksi tyyppi ja sen veli meni johonkin laboratorioon käytännössä testaan niiden hiuksien laatua tai kuinka vaurioituneet ne oli. Tämä nainen oli käyttänyt kaikkia tietysti lämpövälineitä, mutta se ei ollut koskaan käyttänyt yli 180 astetta. Ja se oli aina käyttänyt lämpösuojaa, mutta sitten tämä se veli, sen hiuksille ei ollut koskaan käytännössä tehty mitään. Ja lopputulos tästä testistä oli se, että siskolla ei ollut oikeastaan juuri sen vaurioituneemmat hiukset kuin tällä sen veljellä. Tämän jälkeen mä laskin kummasti mun kihartimen lämpötilan aina 180 asteeseen, mikä on käytännössä se alin mun kihartimessa, enkä siihen korkeimpaan. Ja mä oikeastaan huomasin, että sillä ei ollutkaan niin massiivista eroa, että käytinkö mä sitä jotain 220-240 astetta vai 180 astetta. Joten mä oon monta vuotta siis vaurioittanut hiuksia siellä korkeammalla lämpötilalla, kun mä olisin ihan hyvin voinut vaan käyttää sitä 180, joka tuotti samat tulokset. Mutta tää on mun mielestä aika mielenkiintoista, koska melkein kaikissa suoristimissa ja kihartimissa se lämpötila menee paljon korkeammalle kuin 180 astetta.